Jani Nyyman, tämän retken neljännet harjoitukset takana. Miltäs kaukalossa on tuntunut? Loistavalta. Hyvä on meininki ollut koko alusta lähtien. Hyvä reeni tohon ja huomenna taas sitten jatkuu. Päävalmentaja Lämsä kertoi leirin aluksi, että kolmet ensimmäiset harjoitukset mennään vähän kovempaa ja sitten aletaan valmistautumaan tuleviin peleihin. Onko se mennyt noin? Joo, just noin. Että nyt on neljännen treenin takana ja nyt oli vähän kevyemmät. Alkuun mentiin tosi kovaa ja kova oli vauhti koko ajan jäällä. Että nyt ehkä vähän himmenty se vauhti, mutta kyllä siellä koko ajan silti on kova intensiteetti. Niin, ylivoimaa ja alivoimaa tuossa hieroitte. Ilveksen mies on nyt täällä Ostravassa leijonapaidassa. Miltäs tuntui lähteä kansainvälisiin peleihin tässä vaiheessa kautta? Loistavaa. Pieni tauko näistä. Kyllä ilomielin lähden ja on hieno päästä näitä peleihin. Mites kautes on alkanut? Ainakin tehokkaasti. No joo. 6 maalia liigassa. No joo, kyllä mä oon ollut tyytyväinen peliin. Tietysti paljon parannettavaa aina löytyy, mutta kyllä tällä hetkellä ihan tyytyväinen oman tekemisen. Mitäs tuot tähän nuorten leijonien joukkueeseen? No kyllä, varmaan maalin teko, että se on iso vahvuus ehkä omasta mielestä, niin sitä pyrin ainakin tuomaan. 3 ottelua pelataan, kuinka monta maalia ei ole tehdä? No, lähdetään nyt ensimmäisestä, katsotaan sitten sen jälkeen, monta tulee.